Moi, täällä on Reino. Ja nyt tehdään ojentajapunnerusta, tämmönen ranskalainen punnerus. Tässä squat-penkissä. Tässä tyypillisesti treenataan hauiksia, mutta tässä voi tehdä myös tämmöisen ojentajaliikkeen, jossa mennään tangon kanssa tähän istumaan silleen, että pikkusen saa nojata tuonne taaksepäin. Ei tarvi ihan suorana olla selkä, vaan vähän saa nojata taakse. Eli semmoiselle korkeudelle tuo pehmusta, että se vähän on tuossa tukemassa selkää. Ja nostetaan tanko tuonne pään päälle. Ja nyt lähdetään tästä laskemaan tankoa tänne pään taakse, sille että saadaan venytys tuonne ojentajiin. Ja sitten punneretaan kädet suoraksi ylös. Taas lasku alas ja punnerus ylös. Ja tätä voi varioida, miten alas lasket. Jos kyynärpäät ei kestä, niin voi tehdä vähän lyhyemmänkin liikkeen. Mutta tosiaan tämmöinen pikkusen takaa kenoasentoja täältä, punnerus ylös. Ja tämmöisellä kappeilla otteella, varmaan voi tehdä leveelläkin, mutta itse tekisin tämän, että on tästä kappeesta kohdasta tankotuote. Ja keskitys siihen, että ranteet on mahdollisimman suorana. Eli että ne ei ole näin ihan velttona tässä roiku. Tämä on huono ranteelle, eli käännät sille, että ne on suurin piirtein suorana tuossa. Se on tärkeänä kaikissa punnerusliikkeissä. Puristaa sen verran tiukasti, että se ranne on vahva. Saa se toki vähän taipua, mutta ei näin tällä tavalla. Mut siinä on ihan hyvä treenivariaatio ojentajille. Tämä on ehkä semmoinen, mikä ei olisi mikään semmoinen pääliike treenissä, vaan jonkun vähän raskaamman liikkeen jälkeen. Jos on ollut esimerkiksi penkkipunnerus, vaikka kaappeen penkki, niin sen jälkeen tämä toimisi ihan hyvin. Et kun on hyvin lämpimänä lihakset ja kyynärnivelet, niin siinä vaiheessa ajoitettuna tämä on hyvä.